Ei herra paratko, mitä täällä tapahtuu? Näettekö? Vain kuolema soittaa. Ei herra siunaa. Miten vielä joku vastaa puhelimeen? Puhelimesta on vain tuhoa, hätää, kärsimystä. Nyt täytyy kuulla Herramme sanaa. Ihan oikeasti, ei tämä voi jatkua näin. Eihän tässä maailmassa ole enää mitään eloa tällaisen jälkeen. Tämä on erittäin vakavaa. Ei hyvää päivää oikeesti. Mikä hippuli se sä oot? Etkö näe mitä täällä tapahtuu? Ja sinä? Sinä vielä ajattelet, ettei siinä puhelimessa ole mitään vaaraa. Ai sä oot näitä kännykkähörhöjä. Oikeesti, te ootte niin naurettavia. Siis voitteko uskoa? Nää hihkulit oikeesti luulee, että kännykkä on suoraan saatanasta ja että se voi tappaa. Etkö näe? Hän ei enää hengitä. Menetimme yhden kauniin naisen taas tästä maailmasta. Hän vastasi tuomiokapulle ja mikä sieltä koittaa? Kuolema. Tuomiokapulaan. Keksisit nyt jonkun todennäköisemmän syyn tälle oikeesti. Seuraavaksi sä varmaan alat ennustaa maailmanloppua tai jotain. No kyllä se tästä alkaa näyttää pikkuhiljaa siltä. Kuinka moni tästäkin porukasta käyttää puhelinta päivittäin? Omstart laulain. Omstart laulain. Ja vielä luennolla käyttää puhelinta. Sä olet hippuli. No mitä sitten? Kilari. Meidän täytyy lopettaa tämä tällainen. Itse ilmestyskirjan peto on päässyt saatanan valtaan ja näin käy, kun vastaa puhelimeen. Oikeesti se ei johdu kännyköistä. Miten me saamme sinun päähäsi, että tässä ei ole enää mitään järkeä? Tämä ei ole enää turvallista. Herramme ei haluaisi tällaista. No miten minä saan sun päähän talottua järkeä? Miten oikeesti mä voin vakuuttaa kaikki nämä ihmiset täällä, että sun puheet ei ole totta? Sä vaan lietsut pakokaulua. Katsokaa nyt tätä. Miten tästä voimme ottaa selvää? Kumpi meistä on oikeassa? No, pianhan me saamme sen selville. Itse asiassa tänä perjantaina, kun yhteiskuntatieteilijöiden speksi tulee ensi iltaan kello 6 C1. Esityksiä myös ensi tiistaina, torstaina ja lauantaina. Tervetuloa kaikki katsomaan, eventti löytyy Facebookista. Ja lippuja voi ostaa tämän luennon jälkeen ihan tuosta meidän oman Mattilonniemen aulasta. Kiitos kaikille.